Valon määrä vaikuttaa sekä nukkumisen määrään että ihmisten vuorokausirytmiin. Eli kylmällä ja pimeällä ajanjaksolla, niin kuin Suomen talvi, ihmisten unen tarve on suurempi. He eivät välttämättä pysty nukkumaan enemmän, mutta heidän kehonsa kaipaisi enemmän unta. Kun taas sitten valoisalla ja lämpimällä ajalla ihmiset eivät tarvitse yhtä paljon unta. Tai ainakaan he eivät yleensä nuku yhtä paljon kuin silloin, kun on talvi. Mutta ehkä suurempi vaikutus on kuitenkin valon vaikutus ihmisten vuorokausirytmiin. Eli meidän vuorokausirytmiä ylläpitää meidän sisäinen biologinen kello. Ja tämä biologinen kello tahdistuu valon avulla. Eli jos me saamme kirkasta valoa aamuisin, niin silloin meidän on helpompi herätä ja meidän on myös helpompi ylläpitää sellaista rytmiä, jolloin me heräämme aikaisin aamulla. Jos taas aamulla on pimeää, on vaikeaa herätä tai ylläpitää järkevää vuorokausirytmiä. Ja juuri tällä hetkellä Suomessa on itse asiassa helpointa ylläpitää tasaista vuorokausirytmiä, koska aamulla on valoisaa ja illalla myös pimeää. Mutta kohta sitten valoa on niin paljon Suomen kesässä, että vuorokausirytmiä voi olla vaikea ylläpitää jo sen takia, että meidän kehomme ei tiedä milloin on yö, koska ei ole selvää pimeää ajanjaksoa.